aurinkoaurinko tuossa kiva makoilla ja kuunnella meren ääniä ja katsella merelle. Sieltä mennä itse sinne. Hiipeät siitä vaan. Joo. Joo? Pidä kovasti kiinni, ettei tipu. On täällä ihan. Okei. Kuka siellä keinuu? Tiina. Tiina. Tähän on kiva. Tuolla takana näkyy meidän purivene. Tänään oli ensin hyvä tuuli, oikein mentiin kova vauhti ja sitten kun päästiin puoleen väliin tänne yli, niin sitten loppu tuuli. Tuli tulla moottorilla.